the force. I'm the Candyman, also known as Dave. Dave from Sheffield. Furthermore known as the Screaming Lord. But you can call me Ice. Ice, Ice, baby. Mitä me tehtäis? En mä tiedä. Mehän ollaan nyt kävellä, niin eiks me voitais jutella? Ai mistä muka? No, vaikka... en mä tiedä. Keksitkö sä mitään? En. Ei ainakaan koulusta, koska nyt on kesäloma. Niin, ei koulusta. Ei. No mistä sitten? No en mä tiedä. Kävellään vaan eteenpäin. Okei. Me tultiin jonnekin valkoiselle alueelle. Tää nyt ei ihan tekonurmelta. Sitähän se varmaan on. Niin. Hei, tuolla on joku. Onko? Ei sillä ketään ole. Ei niin. Mutta nythän on. Mennäänkö sinne paikkaan, jonka paikan nimen joku tyyppi antoi mulle jonkun ihmepaikan nimen. Niin mennäänkö sinne paikkaan? Sen nimi oli vissiin... Ootappa, mä mietin. Topakkokuja 3. Mennään vaan. Joo. Ota mua, mä en halua eksyä. Me ollaan edelleen täällä nurmikkoalueella. Niin ollaan. Miksi? En mä tiedä. Mä en edes tiedä missä se on se toppakuja 3. En mäkään. Miksiköhän se antoi mulle sellaisen? En mä tiedä. No, kysy noilta. Keltä muka? No noilta. Joo. Tuijo. Hei, voisitteko te auttaa? Niin kuin missä? Niin. No, kuten siinä, missä on toppakuja. Niin. Kuule, me tiedetään, missä on toppakuja, koska me asutaan siellä. Tai, niin, me asutaan siellä. Ai, toppakuja 3. Mun mielestä se oli 4. Se oli 3. Oikeesti. Hei muutes. Antoiks jompikumpi teistä mulle semmosen lapun, jossa oli toppakuja 3? Mä tapasin sut koulussa, joten mä kajannoin. Niin, mä kyllä voi vaan mennä sinne. Niin voidaankin. Hei! Mikäs toi oli? En mä tiedä. Mut tuu nyt. Mennään, et noi ei jahtaa. Meidän piti näyttää noille, et missä me asutaan. Tulkaa meille. No ei todellakaan tulla.
Mennään vaan eteenpäin. Ei mennäkään sinne Toppukoja 3. Joo. Ne oli vähän ilkeitä. Niin, mennään.